ollut tehtävä voi olla idoli. Voi olla työpaikka, työsuhde, mitä tahansa voi olla idoli. Sitä varten, että ei se ole vaan se pieni epäjumalainen joku palvele. Raha on hyvinkin iso idoli joiden henkilöiden elämässä. Kaikki nämä tukkii tämän elämän virran tulemassa meidän henkemme kautta ja ruumimme kautta ja sielumme kautta. Ja olen oppinut ottamaan Jeesuksen veren ja tämän veren kanssa puhdistamaan jokaisen portin ja sitten pyytämään, että Herra Jeesus itse istuu näissä porteissa. Näin olen portit ovat aina auki ja pysyvät auki. Kun Herra Jeesus istuu siinä portissa, se on aina auki. Ja Herran kirkkaus voi virrata. Ja minun henkien portien kautta sieluni ja sieluni kautta ruumiiseen ja ruumiin kautta sitten tänne maailmalle. Me rukoillaan tänä päivän ja pyydämme, että Herra puhdistaa meidän porttimme. Aloitamme tästä ensirakkauden portista. Saattaa, että kaikki ei tiedäkään, että meillä on ensirakkauden portti. Asustaa meidän hengessämme, mutta se on paikka, missä Jeesus itse asustaa hengensä kautta. Et me voimme rukoilla näin, että rakas taivaan Isä, minä valitsen alata ilmestyksen portin ja minun hengessäni sielussa ja ruumiissa. Mennään läpi ne kaikki. Aloitan, että Herra, ja pyydämme, että sinä pyhän veresi kautta, Jeesuksen veren kautta, että puhdistamme tämän ensin rakkauden portin. Herra, jos siinä istuu mikään muu kuin sinä, Jeesus, Herra. Käymme kaupunkiin, portista sisään, Jeesus, tässä me olemme. Sinun esikartanastasi, Herra, me kaikki tietään. Nähkää se ensin rakkauden portti ja katsokaa, mikä istuu tässä portissa. Onko se oma minä? Onko se joku muu? Onko se demoni? Vai istuuko se kuningasten kuningas ja Herran Herra tässä portissa? Jeesuksen Kristuksen nimessä me laitan rakkauden vastaan ja poistan vihan. Rakkaus Jeesukselta täydellisesti siihen tilalle. Jumala, suuri, halleluja, Jeesuksen veressä ja nimessä, vapaus, Jumalan rakkaus, halleluja, hengen, sielun ja kumin yli, halleluja, korosui, halleluja, kamo häällä, Ensimmäinen on rukous. Herra, osoita meille, istuko rukousportissa oma minä, paholainen, joku idoli, vai onko sinulle annettu täydellisesti tämä rukouksen portti? Joskus siinä saattaa istua televisio tai joku filmi. Pyhä Jumala, kiitos siitä, että me käymme sinun eteesi ja nöyryytämme sydämen, pyydämme suntimme, tekemisemme, tekemättä jättämisemme, ajatuksemme ja tahtomme heikkouden, Herra, sinun edessäsi. Pyydämme sinun poikasi veren suojaa ja varjelusta, kosketusta ja Jeesus. Kiitos. Herra, kiitos, että sinun veresi puhdistaa, Herra, kaikista synnistä ja pahuudesta. Ja sinä olet vapauttanut, Herra, meidät synnistä ja kuolemasta. Oh Jeesus, rakas. Entä sitten uskon portti? Monta kertaa epäusko koputtaa tämän portin. Kiitos Jeesus. Anomme sinulta uskoa, Herra. Poista, Herra, epäusko. Me anna usko tilalle, Herra. Kiitos, että olemme saaneet uskon kautta, Herra, lähestyä sinua. Pyhää vertasi ja
Sinä olet Jeesus, laskenut meidän sydämemme, Pyhän Hengen sileet Isä. Toivon ja rikkauden ja uskon kautta sinun sanasi. Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä me saamme uskoa, Herra, poistamatta kaikki se, mikä ei ole sinusta. Emmekä usko, Herra, maalliseen viisauteen, vaan sinun iankaikkiseen viisauteesi. Kaikki voipaanteesi, Herra, kaikkeen siihen, mitä olet ja tulet olemaan, Herra, ikuisesta ikuiseen. Herra Jeesus, anna anteeksi epäuskomme ja luottamattomuutemme, Herra. Tahdon luottaa sinun, tahdon olla sinulle uskollinen. Vahvista Jeesus. Halleluja, kiitos. Uskokaa, että me lähestymme, Herra, sinua armossa. Veren alla, Herra, kiitos sinun sovituksestasi. Isä Jeesuksen nimessä, kiitos pyhä voimasi. Herra, me pidämme lujasti kiinni sanastasi, Herra. Ja avaamme sinun sanasi, Herra. Lähestymme sinun pyhäyttäsi, Herra. Panona Herra Jeesus haavamme toivottavuuden. Herra, epätoivomme. Ahdistuksemme ja alistautumisemme, Herra, kaikille inhimillisemme. Herra Jeesus, kiitos. Halleluja, kiitos, että kaikki on sinulle näkevä. Voi joskus, kun on vaikeaa ylistää. Kiitä Herra, sielun ja kaikki mitä minussa on, on pyhä nimessä. Kiitä Herra, minun sieluni. Herra, me kohotamme kätämme ilman vihaa ja epäilystä. Kiitos. Myönnämällä ei ole mitään valtaa meihin, eikä meidän ympäristöön, eikä läheisiin, eikä omaisuutta, eikä mihinkään. Me ylistämme Herra siitä, että sinä olet kaikki valtaisa. Sano suuri ja yläsi vierellä kielessä. Älä väitä, että se vesi on kylmää alusta, kun kääntää kuumaa. Herra, sinulla on valtuudet. Minä annan valtuuteni sinulle. Herra, minä annan valtuuteni ja ylistän sinua kaikki valtiosta. Sitten on ilmestyksen portti. Herra. Kiitos Herra. Kaikki valtias. Tämä on portti, jonka on hyvin. Herra, kiitos, että sinä pelastaja ja vapauttaja, sovittaja ja pyhittäjä, Herra, ilman pelkoa rakkauteen, Herra, kätkettynä sinun veresi alla, Herra. Me emme vähättele mitään, Herra, me emme ota maailmasta mitään, Herra, me emme epäröi mitään, emmekä vertaile, emmekä arvioi sen niin, että olisimme tuoneet toistemme esteenä tai tukkeena. Herra, sinä olet meille antanut luomakunnassa mielikuvituksessa, sinä olet antanut meille ymmärryksen ja sinä olet antanut viisautta, Herra, ymmärtämystä, Herra. Sinä olet antava meille sitä, mikä meiltä puuttuu. Herra, kiitos, Jeesus. Ota silmäni, ota korvani, ota kieleni, ota haistini, ota tuntoni, ota rakkauteni, ota ymmärrykseni, tahtoni. Ota Jeesus, rakas. Sydämen pohjasta, Jeesus, kiitos siitä, että sinä olet luonut kaiken. Herra, me pyydämme, että tämä ilmestyksen portti meissä on veresi kautta, Herra. Herra, Jeesus, sinulle on annettu kaikki valta täällä saamassa. Sinulle on annettu valta. Kiitos, että hallitset, Herra. Ruumista, sielua ja henkiä. Halleluja, kiitos, Jeesus. Siellä, missä sinä olet, siellä on vapaus. Herra, kiitos. Siellä, missä on kaksi ja kolme, sinun nimessä. Sinä tulet siihen läsnä, Herra. Halleluja, me ylistämme sen kautta, Herra, yhdessä sinua, Herra. Ja se on suuri arvo. Halleluja, Isä Jeesuksen nimessä. Sielun vihollisella ei ole mitään valtaa meidän sielumme, henkimme, eikä ruumissa. Tämä on kaikkein tärkein portti tässä ajassa.
Jeesus rakas, tämä laittomuus, rakkaudettomuus, suvinnaisuus, Herra, kaikki tällainen saastaisuus, Herra, kaikki. Me Herra, tuomme sinun pyhien kasvun, että me tiedämme, että me emme ole mitään, mutta kiitos Jeesus, sinä olet. Kiitos, isä rakas Jeesus, pojastasi, joka meressä on meidän sovitus sinua edessä. Teet sen täydelliseksi siihen päivään, kun Herra pelastus on saavutettu. Halleluja, Isä Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra. Herra, me olemme sinulle, Herra, pyhityt. Herra, kiitos siitä. Kiitos, että me ymmärrykselläkin tiedämme, Herra, että meidän pyhittämme tämän kroppamme, Herra. Me olemme sinulle niin kuin uhri, lahja, suloisiksi tuoksuksi, ylistykseksi, kiitokseksi, Herra, koska sinä olet elämän, Herra, elämän lähde, Herra. Kiitos siitä, että sinulla on kaikki hyvä tahto meitä kohtaan. Herra Jeesus Kristus, kiitos, että me saamme olla siunaamassa, siunaa Jeesus kanssa. Sinä näet, että meillä ei ole rakkautta eikä meillä ole Herra tahtoa, mutta kiitos Isä, että sinulla on. Isä, me tuomme sinun eteesi kaikki nämä rukousaiheet, Herra, mitä sydämessä on. Voimme vaan Herra tuntea kantaa huolia, Herra. Kiitos, että me ei voida niille asioille mitään, mutta sinä voit, halleluja, Isä Jeesus. Kiitos, että me olemme taivaan valtakunnan kaksoiskansalaisia. Olemme, Herra, saaneet jo sen muuttopassi, Herra. Kiitos siitä, että me tulemme olemaan, Herra, kerran perillä. Ja Herra, me uskomme sinun sanasi, sinun tiesi kirkastuu. Jeesus Kristus. Kiitos, me annamme jokaisen tulla, Herra, sinun eteesi samanlaisena kuin me täysin sinulta anteeksi annon saaneena, Herra. Meillä itsellä ei ole, Herra, mitään ylpeyden aihetta, Herra, toisen edessä. Antakaa sen toisenkin tulla, Herra, sinun eteesi ihan samanlaisena, Herra. Ja sitten se sisäinen havaisto tai englanniksi intuition. Kiitos, että alttari on leveä. Arvo on syvä, laukeutasi on suuria, levä. Antaa meille joskus tiedotusta asioista, joita me tiedämme. Se on sellainen sisäinen vaisto, että me voimme ennustaa, mutta ymmärtää, että jotain on liikkeellä, joka saattaa olla huomioon. Kiitos, että varjelle, varoita meitä, Herra, hengessä. Anna meidän olla valppaita, Herra. Anna meidän olla muurin sisäpuolella jatkuvasti. Anna meidän olla valoisilta käsin. Anna, Herra, pimeäkin olla valoa, että meille tapahtuisi niin, että me jäisimme yöhön ja tiepuoleen yksin, Herra. Emme hylkäisi sinua, emmekä jättäisi pois, Herra, sinun armotyötäsi, Herra, meidän arjestamme, Herra. Kiitos, Jeesus. Että ei ole elämää ilman sinua, että me voi mitään saada aikaiseksi pysyvää ilman sinua, Herra. Kiitos, Isä, että sinä tiedät, mitä tulemaan pitää. Sillä kun matka loppuu lyhyeen. Ei tarvetta peukaloa. Rukoile kanssani tämä vapautusrukous. Isä Jeesus, Kristuksen nimessä minä pyydän syntini anteeksi. Ota minut omaksesi. Lunasta minut iänkaikkiseen elämän lapseksi. Anna minun elää vanhurskaasti ja oikeudenmukaisesti Raamatun sanan ilmoituksen mukaan. Kiitos, rakas Jeesus, että pidät minusta huolen. Vastaat minun rukouksiini. Ja annat minun elää elämäni sinulle kunniaksi, jotta voisin. Pyydän sinun pyhää henkeäsi koskettamaan ja tulemaan voimaksi tällä matkalla. Emme ole vielä perille päässeet ja siksi pidä minusta kiinni, vaikka minä horjuisin tai olisin heikko. Ja kiitos, että sinun sanasi sanoo, että hullutkaan tieltä eivät eksy. Herra, kiitos, että usko on enemmän kuin mikään mielipide maailman. Se on lujaa
ankkuria, Herra, sillä aallokossa, jossa peräsimessä olet sinä ruorissa itse, Jeesus Kristus. Ja sinä ohjaat satamaan, kun sinä tiedät, missä on se maa, mitä kohti me olemme vaeltamassa. Sinä olet se polku, sinä olet ne pitkospuut, sillä suo kahden puolen ja pimeä ilta. Ja sinä kannat sylissä ja viet perille. Kiitos, että annat voimaa tähän elämään. Halleluja. Eikä meiltä tule puuttumaan mitään. Aamen.